Seuraavaksi viides lähtö, Toto 65 pelin toinen kohde, Salamakypärät nimikko. Salamakypärät osa lähtöön, ryhmäelämiveriset 2120 metriä, enintään 27,500 euroa tienanneille. Lähtöaitaan käsiohjelman mukaisena. Lähtöauto liikkeellä, starttiin matkaa runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään, ennen linjaa laukkaa jää pahoin 5 Herzog Green Food, sisältä puolustaa johtopaikkaa suosikki 1 Gillian Kameri ja onnistuukin siinä. 2 West Coast Skipper tavittelee paikkaa sen kannoilla, 3 Jack Fire, 3 rata ensimmäisessä karteessa, ulkoradoilla kiertää kohteen 3 suosikki 6 Donato Hyrde Höi, hakee paikkaa siellä pari onosta, mutta ei sitä vielä löydä. Toiseen ulos on päässyt 10 Albino Brave hyvin takarivistä läpi, 3. ulos 9 Prodigy Shark, kun ensimmäistä kertaa takasuoralle. Häntä joukoissa siellä ottaa lyhyen laukan numero 7 Gartam de Victor. Ensimmäistä 500 metriä takasuoralla täyteen ajassa 16.0. Rauhallinen avaus oli tähän viidenteen lähtöön, Salamakypärät. Osa lähtöä mennään, Toto 65 pelin toinen kohdeista johtaa 1 Gillian Comery. 3 Jack Fire rinnalla, toinen pari 2 West Coast Keeper, 10 Albino Brave. 3. pari on 8 Jesus, 9 Prodigy Shark. 4. pari on 11 Spill the Beans, 4 Samuel Sisu. Sitten tulee viidennessä ulkona alussa 3. kiertänyt ja pännille paketellut 6 Donato Hyrde Höi. Porukan päättävät 12 Ranch Pronto ja 7 Gartam de Victor. Muista ei enää ennen linjaa laukannut 5 Herzog Greenwood. Etusuoraan tullaan nyt 1000 metriä täyteen kärkiparille ajassa 17.5, 1 Gillian Comery kärjessä, 3 Jack Fire on sen rinnalla. Toinen pari 2 West Coast Skipper, 10 Albino Brave, kun viimeinen kierros käyntiin, 3. pari 8 Jesus, 9 Prodigy Shark. Sitten parissa 11 Spilled Beans, 4 Samuel Sisu, 15.6 Donato Hyrde Höi ja porukka päättävät sisällä 12 Ranch Pronto ja 7 Gartam de Victor. Tallikaarteesta ollaan taittumassa viimeistä kertaa takasuoralle ja 1 Gillian Comery kohteen suosikki on johtanut alusta saakka. Sen rinnalla on 3 Jack Fire, 10 Albino Brave toisessa ulkona, 3. 500 metriä takasuoralla tulee täyteen näissä 18.0. Maltilla on menty puolitoista kierrosta, nyt 10 Albino Brave kirjassa 3.9. Broichi Shark iskee jo 4.4, kun viimeistä 500 metriä käyntiin. Johtavaa seuraa 2 West Coast Skipper ja kun vauhti kiihtyy takaa, eivät oikein kirit kanna. 7 Gartam de Victor etenee vauhdilla vapautunutta sisärataa pitkin. 6 Donato Hyrde Höi yrittää ulkoa, mutta sillä on kärkeen kyllä matka. 10 Albino Brave puolestaan kirjii 3. rataa pitkin oikein pontevin askelin kohti kärkeä, jossa 1 Gillian Comery on hallinnut alusta saakka. Sen ohjaksissa Riku Lehtonen ja sen rinnalla etämässä 10 Albino Brave Tino Paldaan. Prodigy Shark yrittää myös ulkoa. 100 metriä maalin 1 Gillian Comery johtaa ja hallitsee helposti tätä Salamakypärät osa lähtöä. 10 Albino Brave on yhtä selkeä kakkonen, 3.9 Prodigy Shark. 1 Gillian Comery, Riku Lehtonen. Nolla tulti viimeistä 500 metriä, 10 minuuttia kuudennen lähdön esittely. Siellä oli hieman tilanteen poikasta lähdön jälkeen, mutta tilanne saatu hallintaan. Verryttelyaika annetaan täyttänä siitä hetkestä sitten, kun verryttely on radalla vapaata.
Voitteeksi vahvistetaan yksi Chilian Kameri, kun Lehtonen 15-8 voitto tulos. Rata avautuu verryttelylle tästä hetkestä 10 minuuttia. Kuudennen lähdön esittely. Tuloeristys hieman viipyy, tuomaristo varmistaa takasuoran kaista ajoja. Tässä esittäytyy voittaja. Voittaja esittäytymässä viidennestä lähdöstä Toto 6-15 kohteesta Salama Kypärät. Osa lähdöstä ja voittaja oli yksi Chilian Camery. Sen on kasvattanut ja omistaa Isto Mäkitulokas Tammelasta, Harri Koivunen vastaa valmennuksesta ja Riku Lehtonen ohjasti voiton 15-8 tuloksella irtosi voitto tässä Salama Kypärin osa lähdössä. Onnittelemassa Silja Mäki-Tulokas sekä Hanna Närhinen Suomen Hippoksesta. Suursuojaseman arvoinen. Miten sen ensinnäkin tuo lähtökiitos, miten helposti onnistui keulapaikan pitäminen? No yllättävän helposti, että mä ajattelin, että voi olla vähän tekemistäkin siinä, mutta kyllä Tamma lähti hyvin liikkeelle. No miten helppoa kaiken jälkeen? No aika helppoa oli, että katso kun kaverit lähti kiriin, niin pikkuhiljaa kiristää tahtiruuvia ja kyllä helposti voitti, että Tamma oli hyvä. No minkä verran nuorelle miehelle? Miehellä oli paineita etukäteen lähteä 6-5 ohjastamaan suursuosikki. No, kyllähän siinä vähän kutittelee, mutta ei kai siinä auta. Onnitellut voitosta. Kiitos. Tuloeristys vielä viipyy, tuomaristo tarkistelee takasuoran kaista ajoja.